kuten kuvasta näkyy, niin tää hevekotimatka on ajossa. Uskokaa tai älkää, mutta tää on valmis. Tää ei tänne valmis oo, mutta käy ja kukkuu. Tosiaan tästä nyt minulla on ketään vähän bensaa ja ottaa vähän ekoa ajoa ja katsoo sitä vaikka niinku ja katsoo sitä tätä. Sais laittua siellä lämpöskeen, että vähän kiihdyttää. Kyllä muuten kelpaa pitkän talven jälkeen, ollaan saatanan paskakin, mikä ei toimi ikinä, niin ottaa vähän fiksumpaa laadetta alle. Tosiaan putki vaan vaihdettu, vittu että muuten repii. Okei, mä oon tyhjäkäynnin säätöpäin helvettiä. Se oli vähän oletettuakin. Taas tästä vähän. Se tuntuu vähän pahalta jo. Tää on tästä niinku on loppus bensa, mutta ei se voi loppua kyskyvin tankkaa. Nyt onko mentävä Malmi S-halliin, tää leijaa tällain. Tää käydä tsekiin sit se kaasari on kunnolla kiinni, kun käydä vähän säätää tyhjäkäynti jos se on. Tää voi olla nätisti, kun jos tää käy vähänkin laihalta, niin voitais yhtään leikkais kiinni. Niin tosiaan se mikä se oli vialla, niin tuolle vaihteesta yks laakeri paskana ja samalla vaihtiin kaikkia. Vittu mitä kaikkea tässä nyt menikään. Katana kaikki uusiksi. Okei, vittu ja sama mäntä on sama. Mitäs muuta tässä on tää kansi on tietenkin sama. Kampurasva, joo menepä. Joo, niin tosiaan ei tästä ihan älyttömästi mennyt loppuun kumminkaan osin, mutta vähän meni tietenkin. Tosiaan voisin tästä ainakin kertokaa nyt kommenteissa minkälaisia videoita haluaisitte nytte. Nyt kun tää paska toimii, niin saa kuvattua vähän useammin. Ja mä ajattelin ainakin bensaa hinnat tuossa kun motoblogin pyörää, että kun se nyt varmasti puhututtaa kaikkia, kun on sen verran kallista. Ja tosiaan tossa Tevällä 23 ja tuollakin 23. Tuossa kun ryyppy jäänyt päälle. Käy ryyppäällä tätä paremmin. Herran jumala, et on vetoja. Nyt on niinku oikeesti, sanotaan vaikka, että nyt tää tuntuu niinku ihan noin. Ihan saatanan tehokkaalta kyllä piikkiseksi, varsinkin katulaiskas, mutta se eihän tää nyt niinku moottoripyöränä mikään ihan tappoo vieläkään. Tukee bräkkistä kokeilla vuotaamista. Kyllä se kiinni niinku ois. Sä onks toi ihan auki? Oh. Eihän tää nyt saatana. Vielä katso, että mulla kaikki varmasti kiinni. Ei kun tii mun kaulaa. Vittu vähän löysällä. Heidetään kiinni. Onneksi mä oon tänne työkaluja. Ja sit liputtaa jotain paskavettä, eiks näin? No kylmää paskaa. Joo, ei, älkää huoliko, apikka ei tiputa öljyä. Se on vaan paskasta vettä. Tuo on niin saatanan märkä keli, että välin kylmää oli, ei ollut öljystä, vaan vettä. En tota silti kyllä jois. Sehän toi putki, niin ei saa kattoa läheltä. Se on ihan semmonen. No tämähän on ihan saatana auki. Vittua saa siinä tehdä. Vittu ton paako ikinä tiedä sitä tie keskellä, onko se loskaa vai onko se kuivaa asfalttia. Se on vähän 50-60 mennä siihen. Ja tosiaan suunta kohti C suoraan. Ja tän kattoo se mitään meisinkeä. Vähän täällä on kyllä vilponen vilaa
kyllä tällä on selviä jotenkin. Vittu ku kiitää. Etuvilkat on pimeänä, mulla ei oo johdata irti niistä. Viileis ajalla, mut tossa semmonen keväinen silti onneks, että kyllä täällä kelpaa. Ja tos niin, mun mielestä sunnuntaina taitaa olla +10 päivällä, niin silloin kyllä sitten pakko lähteä vähän isommalla porukalla kruisemaan, niin moni kuin vaan pääsee, niin se vaan kun hirveä mun ei vielä mukaan ajokunnasta, ei mukaan ollenkaan. Ja se onkin teistä muuten aito VR-husse, niin mun kaverille saa kaupitella. Semmonen, vielä toima budjetti noin 5 tonnia, vähän alta ehkä. Niin semmoista saa kaupitella. VR-husse, aito VR. Tai semmonen aidohko SMVR saatais vissiin kans käydä, mutta mieluita aito VR, mennään näin. Mie muuten maistuu pitkästä aikaa kruisiminen tällä, että ei oo kunnon määränpäätä, vaikka tää bensahinta nyt ei oo sitä mahdollistakaan hirveen helposti, mutta niin tosiaan tää, me laitan varmaan samaa videoa, mitä ne eiliset klipit tänne ne ekat ajat, niin nää on tokat ajat periaatteessa, että mutta ekat ajat oli vähän semmonen, että mä vaan niinku oikeastaan ajoin tankille ja kauppaan ja salille. Ja loppui akkukin kesken tosiaan aikaiseen. Ja liikennevalot. En pidä yhtään. Napit vaan tahtoo jäätyä, se on vähän valitettava tosiasia vielä tällä kelillä. Ja pyörä on saman tien likainen kuin tällä ajaa kerrankin, se on vähän toinen huonepuoli. Tässä joka ei alkaa olla pesemässä, ja siellä on vihreä, no niin. Ups. Täällä on jumala 1KPL vitun liukas. Niin on. Vois kyllä mennä suoraan kotia, ettei vaan kaatus.